No sen verran voin vielä kertoa sitten, että Helsingissä että aloitin kuurinnan luokan jälleen ja pelasin silloin sakkia hyvin paljon ja lisäksi vielä lentopalloa jossain Svullin mestaruussarjassa se nuorimpana kai koskaan. Sitten joululomalla rehtori soitti ja hyvin tämmöisen vaikuttaminen sanankäyntiin, että ymmärrettiin, ei oikeastaan tarvitse tulla enää kouluun takaisin. Ja luokkatoverina oli Kai Paalman, jonka kanssa pelasin sitten sakkia, siis tämä suuri superjulkis, niin hän lähetti aina taksiin, soitti puhelimella, sanoi, että pelataanko sakkia ja taksi on jo tulossa hakemaan. Mä saan aina kävellä kotiin, hän ei koskaan lähettänyt minua taksilla takaisin. Valmanille tuli samanlainen soitto rehtorilta ja meillä oli sama syykin, minkä takia hän soitti. Meillä oli molemmilla 6/4 ja siihen loppui sitten tämä akateeminen ura ja voi antaa tuolla niin sakin pelulle. No sitten voimme siirtyä Pöökkiin. Ilkka muuten tässä vielä, olisiko pari vuotta sitten, kun oli aloittanut nämä jutut, niin Tallinnassa sakkimatkalla, niin saa sanoa tuolla ravintolan pöydässä ärtyneenä, että asiaan. Pöökkö oli sitten jumala, hän oli ainoa sakin pelaaja, mistä ikinä kuullutkaan. Oli aivan suunnaton ihme ja hämmästys, että sitten niin kuin tutustuin häneen, jonka täytyy tapahtua joskus 50-luvun loppupuolella ja 60 pelasimme näköjään ensimmäisen turnauspelin, jolloin olin vielä mestariehdokas, mutta silloin pelasimme ensimmäisen kerran ja turnaus sattui päättymään tasan. Sitten suurin piirtein hävisin joka toisen ja joka toinen päättyi tasan. No vuonna 60 niin muutin sitten nykyisenkin vaimoni kanssa yhteen ja oli antanut hänen ymmärtää, että minä olin melkoinen sakinpelaaja. No sitten eräänä päivänä, kun lähdin pelaamaan puulaakiottelua, niin sanoin, että tänään teurastan Pökön. Se oli Pökö, me hyvin laajassa piirissä. Esimerkiksi Kaiva tapasi aina sanoa, että tästä Kalle Ojasesta, jota hän nimitti Kalhoksi, niin Kalho ja Pökö, Pölhö ja Kako. Tämä oli hänen mieli, sananmuunnoksia, joita hän harrasti. Sitten kun lähdin pelaamaan sitä puolakipeliä, niin siinä, että muistaakseni tapahtui semmoinen kummallinen juttu, että tämä kuuluisa Pökö, niin hän antoi minun korottaa daamin ja samalla hän teki yhdellä lähetillä matin joku semmoisen niin olkaimia pitkin niin tuolta, että kun se päässyt mihinkä metsässä, varmaan minäkin jopa näin sen etukäteen ja pelasin mattiin saakka, että pääsi syntymään tämä ihmeellinen asema. No sitten saavuin yöllä kotiin ja hiivin sitten vuoteeseen vähin ääni ja vaimo oli sen verran vielä heräillä, että no teurastitko Pökön? No vastaus oli, Pökö teurasti minut. Sä oot kertonut tämän niin monta kertaa, että mun on nyt pakko kysyä, että miten tämä vaikuttaa teidän seksielämään? Se meni ihan hyvin, sillä mulla ei toinenkin harrastus. Niin minä tutkin esimerkiksi tätä 7-vuotista sotaa, että minulla oli Preussin. Eurooppaa vastaan, joo. Minulla oli Preussin yleisikunnan tai niin, sotahistorisen osaston näin paksu kirjasarjaa ja siinä oli näin isoja karttoja. Ja me ilmoitin vaimolle, että sitten kun minä levitän vuoteessa ne kartat hänen päälleen, niin hän ei saa kääntää kylkiä silloin. No olimme sitten tietysti, koska pelasimme samassa kerrossa, niin olimme sitten aika hyvää pataa. Sitten joskus 63 kai oli jo se tapaus, johon Ilkka viittasi siihen, minkä Heikki Kai voitti sen turnauksen. Silloin Heikki on lausunut nämä kuuluisat sanansa. Pökkelö!
sellainen vanha äijän käppyrä, minä en voi mitenkään käsittää, miten hän pelaa niin vahvasti sakkia. Nyt mä ajattelen, että Ilkka Kanto on 12 vuotta vanhempi. Ei kyllä muista mitään. Minä olen 12 vuotta vanhempi. Niin millaisia nimityksiä meistä voisi mahdollista keksiä. Ja mitä tulee tähän 100 vuotta täyttämiseen, niin se on hyvin mielenkiintoinen juttu on se, että kun huomenna Eero täyttää 100 vuotta, niin tasan 7 päivää sitten suuri, eräs maailman suurimmista säkin pelaista historiassa, Svetozar Gligorets täytti 87 vuotta. Ja varmistin tänään, että hän on kyllä yhä elossa. Ja tämä Gligorets näyttelee Bögen historiassa myöskin aika huomattava osa sillä Helsingin sakkiohjelmassa 52, niin siellä Böök piti tasapeliin 114 siirtoissa pelissä ja ratkaisi sillä Argentiinan hopeamitalin. Jugoslavia jäi silloin kolmanneksi ja Argentiinan joukkueen pelaajia kuulemma juoksi sitten pöytiä pitkin sinne kiittämään ja onnittelemaan. Ja itse presidentti José Perónilta tuli kutsu sitten Mar del Platan turnaukseen, mutta hän ei ehtinyt, Böök ei ehtinyt silloin mennä sinne ja hän luovutti paikkansa sitten Kaarle Ojaselle, joka oli pelannut myös Jugoslavia vasta Trifon on siellä vastaan. Ravaria vastaan tasapeliin ja se oli 117 siirtoa. Ne oli hirvittäviä kamppailuja. No sitten vielä kertoisi erään tarinan, jota ei ole kukaan ei ole tietoinen muu kuin yksi henkilö tässä salissa, koska sitä on pidetty salaisuutena ja on hieman varmaan kuinka tahdikasta esittää tämmöisiä juttuja, mutta sanotaan kun on 100-vuotissyntymäpäivästä kysymys, niin silloin voi ehkä jo näitä nuoruuden salaisuuksia vähän raottaa. Niin me olimme tuolla Lepolammin siellä kurssi- tai lomahotellissa, niin meillä oli sakkiseminaari siellä ja asuin Eero Böökin kanssa samassa huoneessa ja yöllä hän sitten herätti minut. Hänellä silloin oli jo jonkin verran sydänvaivoja ja verenpaineista johtuvia vaivoja. Hän oli kai sitten tämmöinen jotain rytmihäiriötä tai semmoista, niin hän mietti vähän aikaa ja sanoi, että hän olisi parasta lähteä tutkittavaksi sairaalaan. Ja minä sitten pukeuduin ja menin ulos ja talvi oli vähän samaa luokkaa kuin nytkin, lunta oli aika paljon. Hallintorakennuksen niin yhdestä ikkunasta kiipsin sinne kop ja seuraava ikkuna kop ja kesti aika monta ikkunaa ennen kuin tulin semmoisella ikkunalla, jossa joku nukkui takana ja pöllämystyneenä tuli joku pyjamassa ovelle ja pyysin tilaamaan ambulanssia. Ambulanssi tuli, mä menin vastaan sitä ambulanssia joku 50 metriä ja ambulanssi meni oitseni ja ne huomasivat minun kuitenkin ja tulivat takaisin hakemaan ja sitten me menimme hirveätä vauhtia liukkailla kivillä ja sirenit soiden tänne Meilahden sairaalaan. Ja siellä sitten, kun hän tuli otettu sitten sisään, niin minä lähdin sitten kaupungille ja kello oli vasta joku, olisiko ollut 3-4 aamulla, ehkä jopa 3. Ja menin linja-aseman paikkeille ja huomasin, että siellä että joku, oliko se nyt 5 tai 6 aamulla, lähti ensimmäinen bussi. No sitten siellä oli kaikennäköisiä möykkääviä, semmoisia juopporyhmiä, ja minä yritin aina olla pisteessä, mikä oli yhtä kaukana kaikista niistä ryhmistä. Ja sitten lopulta bussi tuli ja lähdin takaisin tänne Lepolammille ja menin sitten oikasin vielä lumista metsää pitkin ja ihmekseni löysin perille. No sitten kun tulin kotiin, niin soitin sitten tietysti Böökin vaimolle ja kuulin kauhukseni, että hän ollut tullutkaan kotiin. Ja sitten sen jälkeen niin soitin kai sinne sairaalaan heti ensimmäiseksi sitten ja siellä sanoin, että hän oli lähtenyt niin kuin silloin ja silloin, että ei ole niin kuin mitään kuitenkaan huolestuttavaa ollut. No sitten mä soitin Pekka Böökille sen jälkeen sitten ja kerroin, että nyt on käynyt tällä tavalla. Ja sitten me alamme ottaa selvää, että missä hän on. Me soitimme sairaalaan ja poliisiasemalle, joka on paikka eikä hän löytynyt mistään. Ja sitten sovimme, että hänen vaimolle ei kerrotakin, että missään tapauksessa mitään.